Tervetuloa videoon, jossa käydään nyt läpi meidän matkaa Hemavaaniin ja takaisin. Eli täältä Helsingistä lähdettiin Audi e-tronilla täyssähköautolla. Mentiin Oulu, Kemi ja Luulaja. Luulajassa oltiin yötä ja sitten seuraavana päivänä loppupätkä Hemavaaniin. Ja sitten paluumatka, vastaava reitti, mutta oltiin Kemissä yötä ja sitten Kemistä Helsinkiin loppumatka. Jos kiinnostaa Audin 90 000 kilometrin huolto ja kokemukset 4 vuoden ajalta ja 90 000 kilometrin matkalta, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen, koska seuraava video tulee olemaan sitten tämä huolto- ja kokemusvideo. Mä vastailen myös siinä sitten kysymyksiin, joita oli tuossa yhdessä videossa ainakin esitetty kommentteina, niin niihin, ja jos vielä tulee jotain, että mikä kiinnostaisi, kokemukset ja kaikki muu tällainen, niin pistä ihmeessä tähän kommenttia, niin mä vastaan myös sitten niihin siinä seuraavalla videolla. Mut mennään nyt tähän videoon vähän pätkiä sieltä täältä. Mitä kävi? Olin suunnitellut kaikki hyvin, mutta aamulla kun heräs aikaisin ja katso mikä on autossa akun varaustilanne, niin eipä se ollutkaan niin kuin oli suunniteltu. Mut mitäs sitten? Pääsimme tänne Hemavaaniin perille. En ole ennen tämmöisessä paikassa Ruotsissa ollut. Mielenkiintoinen. Täällä on moottorikelkkojen tallit erikseen. Täältä saa vuokrata paikkoja. En ole tämmöisenkään törmännyt aiemmin, mutta kaikkea sitä on. Tuossa näkyy vähän maisemaa. Siellä puolella on vaan tyhmiä tuntureita. Tällä puolella on mökit ja laskettelurinteet. Mä oon tässä matkalla lounaalle. Muu perhe on tuolla laskettelemassa. Vähän vihmoa vettä. Tää viikko ei ollut ehkä ihan täydellinen kelien puolesta, mutta ihan ok. Lunta riittää kuitenkin täällä rinteissä ja reiteillä. Tässä menee moottorikelkkareitti. Mutta tosiaan perille päästiin. Lähdettiin lauantai-aamuna kotoa 6.30. Luulajassa oltiin samana lauantaina 6:20 hotellilla. Oli vähän ei-optimaalinen lähtö ja reitti, mutta silti ihan ok, että noin 12 tuntia pysähdyksineen Luulajaan. Mä laitan siitä ton pienen videon tähän väliin. Nyt ollaan, kuulkaas, täällä. Osaatteko arvata missä? Vaskikello. Tässä on ravintola Vaskikello sekä Ionitin latausasema. Ja tässä nyt sitten oltiin jonkun aikaa. Tän oli tarkoitus olla pysähdys numero 2, mutta oli pieni moka tässä itsellä, niin auto ei latautunut yöllä. Ja aamulla kun heräsi sitten 5, niin auto tosiaan ei ollut latautunut. Onneksi oli 50% akkua, niin ehti vähän aikaa lataan ennen kuin lähti liikenteeseen 6:30. Mutta eka pysähdys ei ollut Karoliinan Kestikievari ja kahvimylly vai mikä onkaan, vaan eka pysähdys oli APC Renkomäki. Ladattiin siellä 15 minuuttia, käytiin vessassa. Ei se mitään, koska siellä piti käydä tosiaan vessassa muutenkin. Sitten pysähdyttiin siihen Karoliinan kahvimyllylle. Se oli kohtalaisen kallis lataus. Tuli ladattua auto täyteen. Ei me niinku odoteltu autoa, vaan syötiin sämpylät ja pullat ja sillä välin niinku auto käytännössä oli latautunut täyteen. Mä laitan sen hinnan tohon, voitte ihmetellä. Sitten sieltä ajettiin tähän Vaskikellolle. Ja nyt Ionitilla ladattiin. Mä sain just syötyä, niin piti tulla pois, koska tää on taas auto täynnä. Eli tosi nopeeta latautuu ja niin kun auton puolesta voitaisiin jatkaa, mutta käydään vielä vessassa ja otetaan kahvit ja muuta ja sitten vasta lähdetään jatkaa matkaa. Ja nyt kun tää akku on näin täynnä,
tässä vaskikellon kohdalla, niin tonne Luulajan Skandikkiin olisi enää tämän mukaan 1 latauspiste tai pysähdys. Nelosparkki, Kuivaniemi, Recharge. Mutta täytyy katsoa, se oli tosiaan aika kallis se Recharge, että ehkä joku APC, Neste myy, Ionity, niin näissä oli vielä minuutti hinnoittelu Ionityllä, niin ehkä joku semmonen. Ja oltais niinku 7 aikaan, kun nyt lähdetään. Et varmaan 7-8 aikaa. 8 aikaan on realistinen, niin ollaan Luulajassa. Että kyllä varmaan tässä Luulajaa vedetään kuitenkin. Mutta näin se matka etenee. Pienet kommellukset. Ja mä sammutan tuosta tuon auton ja laitan ilmastoinnin, että tää nyt ei kauheasti jäähdy tässä. Täällä on aika paljon latureita. Tuolla on Helenin jotain vanhoja pönttöjä ja hitaita latureita, vessarakennus. Sitten tässä on Helenin pikalatausta. Ja sitten tosiaan ton katoksen alla on Ionityn pöntöt. Ja missään näissä ei ole ruuhkaa, että suosittelen kyllä. Joo. Ja sitten Luulajasta tosiaan tultiin tänne Hemavaniin. Oli aika pientä tietä välillä, mutta ihan ok siellä oli mennä. Ja siinä pysähdyttiin kerran lataamaan. Ja se oli tämmönen Arvidsjaur-niminen paikka. Mä laitan siitäkin sitten tähän videon ja tiedot. Nyt tultiin tänne Arvidsjaur. Kuulostaa vähän islantilaiselta tää kaupunki, mutta ollaan kyllä ihan Ruotsissa matkalla Hemavaniin. Hotellilta kun lähdettiin Luulajasta, niin oli 100% akussa yön yli ladattu. Tähän kun tultiin, niin oli vaan 44% akkua, eli 56% meni akkua, mutta tässä kun ladataan nyt tällainen melkein täyteen, niin päästään Hemavaniin sitten ilman pysähdyksiä. Tässä oli tämmönen kiva pizzeria vieressä, niin käydään tuolla syömässä. Ja tässä Ionityllä Ruotsissa on kilowattitunti hinnoittelu, niin voi tavallaan surutta ladata täyteen, vaikka ei tää kauhean järkevää ole HPC-laturilla lirutella näitä viimeisiä kilowatteja tonne akkuun. Eli nyt tulee 44 kilowattia. Ei kun niin ollaan ladattu 44 kilowattituntia ja teho on nyt 26, 24, 96% akussa, 97. Tolla nyt pääsee jo, mutta kaikki nämä paikat on tyhjinä, niin antaa nyt ladata täyteen ja ei mahda mitään. Näillä sitten mennään koko loppumatka. Pitää laittaa sitten video, jos ei päästykään perille, mutta toivotaan, että päästään. Joo, eli tänne tosiaan päästiin. Ja nyt sitten on jo kohta viikko oltu täällä. Valitettavasti mökissä ei voi ladata sähköautoa, se on erikseen kielletty, niin en rupea edes niin kuin kokeilemaan. Meillä meni yhtenä iltana sulake pimeäksi siellä ja valot ja muut johtuen vissiin siitä, että lämminvesivaraaja ja tiskikone meni yhtä aikaa päälle. Tai joku muu vastaava syy, mutta sen jälkeen ei ole sulake paukkunut kylläkään. Ja nyt sitten tosiaan tuossa kauppakeskuksessa on vähän ladannut lisää jerkkua autoa ja sitten huomenna kun lähdetään kotiin päin, me lähdetään Kemiin 2 pysähdyksen taktiikalla toivottavasti. Ja muuten tommosia laatikko peräkärryjä, niin kuin tossakin on. Niitä oli niin kuin jokaisen auton perässä, kun me ajettiin tänne päin. Et siellä on moottorikelkkoja sisällä. Et moottorikelkat näköjään on kova juttu täällä. En ole ihan tajunnut aiemmin, että olisi niin kuin näin kova juttu, näin iso juttu. Mutta laskettelu ja moottorikelkkailu täällä niin kuin on selvästi verissä. Mut joo, tosiaan lähdetään sitten Kemiin aamulla. Tai no, päivällä. Auto. Tesla.
Niin ladataan tässä sitten kauppakeskuksessa varmaan johonkin lähelle 100. Täällä kauppakeskuksen ääressä on pari latauspistettä. Tommonen hidaslataus ja sitten pikalataus 50 kilowattia. Vanha kunnon, taitaa olla ABB-laturi, tosiaan 50 kilowattia ja Uumajan energia näköjään. Tämmönen Parkster-sovellus piti ladata ja sitten sieltä valitaan toi töpseli ja sitten ladataan. No joo. No tällä väliin kun käy tuolla kaupoilla, niin latautuu nyt täyteen. Ainakin melkein täyteen huomista varten, niin sitten lähdetään kotia päin. Onko valmis? Joo. Hyvin vedettiin. Tänne oli tullut varmaan 10 senttiä lunta, niin kolattiin tää piha. Ei näe paljon... Joo. Ei näe paljon muita autoja. Vaan meidän jäljet tässä. Ja vielä koko yön sataa lunta, niin katsotaan paljonko on aamulla. Päästäänkö täältä pois? Täällä päässä, että pääsee sinne Arvidsjauriin. Vaikka meillä kyllä jäi tänne tullessa ihan hyvin akkua, kun sieltä Arvidsjaurista tultiin tänne päin. Että nythän sit pitäisi olla vähän niin kuin alamäkeä sinne päin. Tuolla on muuten lentokenttäkin. Ja Arvidsjaurista sitten varmaan Ionity Töre. Ja siinä sitten vielä vähän ladataan, että päästään Kemiin. Ja Kemissähän toivottavasti saisi hotellissa yön yli täyteen. Että se olisi ainakin plään. Mutta siellä hotellilla on 3,7 kilowatin laturi, että ihan tyhjällä akulla siihen ei voi tulla. Että se ei niinku yön yli kyllä täyteen tule. Jonkun puoli akkua. Vapaut ehkä saa yön yli. Täällä on tämmöisiä hienoja konttityylisiä rivarimökkejä. Siellä on joku nuorisoporukka selvästi grillaamassa, mutta joo. Me tässä kohta sitten lähdetään huomenna ja laitetaan se siitä erikseen video, mutta näin tää homma on tähän asti edennyt. Kevät on tullut, kun tuuletin lähti purisemaan pikalatauksessa. Tervetuloa Kemiin. Oltiin täällä yötä Skandikissa ja tosiaan eilinen matka tänne Kemiin meni hyvin Hemavaanista suunnitellun mukaisesti. Pysähdyttiin ensin Arvidsjaurin Ionitillä, ladattiin 80, sitten pysähdyttiin Tören Ionitilla, ladattiin noin vähän vajaa 80, tultiin tänne, no käytiin Maxi Ikassa vielä rajalla ja sitten tultiin tänne Skandikkiin, että ihan ok meni. No vettä satoi koko ajan, että mä en niin ymmärrä, miten meillä on tämmöinen tuuri, että aina on niin huono keli. Mutta ei se mitään, perillä ollaan. Ja nyt laitettiin sitten virran hidaslataukseen tosiaan yön yli, että auto oli 100%. Niin eikös nyt taas? En tiedä mistä johtuen. Ikinä ennen ei ole käynyt näin. Esimerkiksi Luulajan Skandikilla niin 100% oli aamulla virtaa niin kuin piti ollakin akussa. Ja täällä sitten jostain syystä oli 61% pysähtynyt lataus. Ja nyt sitten lähdetään 60%, että tuolla on 176 rangea, että varmaan Oulun Neste, mikä se oli, joku ML alkava paikka. Ei ole siinä, missä kaikki Ionitit ja muut vaan vähän sivussa. Otetaan siinä eka stoppi, kun Neste lataus näyttää olevan aika halpakin, että oliko se 33 senttiä kilowattitunti. Mutta katsotaan mitä tää Audi itse ehdottaa. Mä laitoin tuolta koti. Joo, ei riitä. Ihan totta. Ja sitten tosta noin. Katsotaan.
vähän aikaa se niitä latailee. No kato just, se ehdottaa samaa, että Maikkula, sit Pihtipudas. Nyt se ehdottaa taas näitä pelkkiä nesteen latauksia, että ehkä vedetään näin. Puoli tuntia joka stoppiin, että nyt sit tuli ehkä tommonen 1,5 tuntia lisää, koska eilen kun testasi 100%, niin olisi sitten ollut, että 2 pysähdystä vaan. Se olisi riittänyt. No mut tuolta tulee väki kyytiin, niin pakataan auto ja lähdetään liikenteeseen. Ja tosiaan perille päästiin, vaikka keli olikin taas kerran aika huono, varsinkin loppumatkasta, mutta meni ihan suunnitelmien mukaan, mikä siinä oli auton ehdotus. Lataukset Oulussa, Pihtiputaalla ja sitten Hartolassa, Jari-Pekassa. Täytyy kyllä sanoa, että se nesteen sovellus ja lataus toimii jotenkin sujuvasti ja ei tule semmoista epävarmuutta, että meneekö nyt maksu läpi ja kaikki varmennukset läpi ja muuta. Siitä kyllä plussaa ja etenkin toi Oulun baari oli tosi kiva pysähdyspaikka. Samoin Pihtiputaalla oli kyllä tosi hieno pysähdyspaikka ja mukava oli siellä lounasta syödä. No, Jari-Pekka Hartola oli sitten vähän, ne latauspisteet oli siellä kaukana nurkassa ja piti vähän dieselpisteen läpi kävellä ja Mutavellissä. Ja se oli vähän niin kuin sisustukseltaankin ja logistiikaltaan niin kuin se rakennus vähän semmoinen ahdas ja sekava, että no mut semmosia ne usein on, mutta siis niihin verrattuna, tai tuohon Hartolaan verrattuna Oulun baari ja Pihtipudas oli kyllä niin kuin omaa luokkaansa. Ja mä nyt laitan tähän nää, että mitä me ladattiin ja paljonko maksoi, että mä nyt näen kuitenkin, että miten näillä matkoilla lataa ja mitä se maksaa ja mitä se auto kuluttaa, niin se nyt tässä vaiheessa, kun 4 vuotta on ajellut, niin ei se nyt enää niin kiinnostaa, että mun mielestä niin kuin tärkeintä on tämä, että pystyy niin kuin latailemaan monessa eri paikassa nykyään ja lataukset sujuu helposti ja vaikka tosiaan sitten aamulla ei olisikaan akku latautunut täyteen niin kuin oli suunnitellut, niin kuitenkin se niin kuin matka toteutuu ja ei tule niin kuin ainakaan liikaa ylimääräistä säätöä. Et joitakin vuosia sitten niitä HPC-latureita oli paljon vähemmän ja oli vähän tarkempaa siinä mielessä, etenkin sujuvan tai nopean etenemisen kannalta, että missä pysähtyy ja milloin lataa. Mutta nyt niitä on niin useassa kohdassa, että ei se nyt haittaa. No ehkä toi Recharge ja ST1 kuulema on niin kalliita. Rechargein näitte, se oli kallis. Niin ehkä niitä nyt sitten kannattaa vältellä, ainakin jos itse maksaa. Mutta tämmönen reissu oli tosiaan meillä ja kaikin puolin ihan mielenkiintoinen. Voin suositella Hemavania, jos etenkin niin kuin laskettelu kiinnostaa eniten, tai moottorikelkkailu. Et sitten siellä ne muut niin kuin aktiviteetit oli vähän vähempiä kuin mitä Suomessa esimerkiksi on tottunut vaikka Vuokatissa tai Kuusamossa, Rukalla ja Levillä. Et siellä on paljon Suomessa on niin kuin enemmän kaikkea tämmöistä oheistoimintaa, mutta Hemavaanissa oli lähinnä just laskettelu ja moottorikelkkailu. Että ne perinteisen hiihdon ladutkin oli vähän pienet ja ei ehkä semmoiset, mitä vaikka Vuokatissa tai Sallassa tai muualla on tottunut. Mutta tämmöisiä. Ei muuta kuin sitten tohon huolto- ja kokemusvideoon seuraavaksi. Nähdään.